Hei, mun nimi on Alberti Ibrahim. Tänään puhutaan vanhemman yksinäisyyttä. Ja mun toinen mun diat on tässä. Mä voin näyttää teille. Tässä esityksessä kerron, mitä suunnittelee tämän teemotuokion yksinäisyyden vähestämistä ja mitä yhteisöpedagogiikan avulla tai keinoa. Yksinäisyys on yleinen ilmiö näkyään. Se koskettaa moni ihmisiä, erityisesti nuorten tässä tuokiossa. Nuorten kanssa kuin yleinen. Ja voidaan myös yksinäisyyttä voidaan vähentää yhdessä. Yksinäisyys vaikuttaa hyvinvointiin, mieleen ja jaksamiseen, pitkäitykseen. Se voi johtaa syrjäytymiseen, jotain siihen on tärkeää puuttua. Kohderyhmänä oli nuorten ryhmänä nuorisotyön ympäristössä. Ryhmässä oli noin 6-15 osallistujaa ja tavoitteena oli turvallinen ilmapiiri. Eli keskustellaan ja siis puhutaan ihan turvassa paikassa. Niin, ja mun tavoitteena oli, kun siis lisätä ymmärrystä yksinäisyydestä, auttaa tunnistautuminen sitä ja vahvusta yhteyden tuntee osallistujien välillä. Eli kun avataan, mikä ymmärrystä, mitä tunnistautuu ja yhdistää siitä, mikä on näkökulmia nuorten kanssa. Ja mä voin perustella teille, että yhteisöpedagogiikkaan, sosiaalipedagogiikkaan ja sosiodynamiikkaan myös nuorten ja sekä ryhmäten kanssa, jotka korostaa vuorovaikutuksia ja niin paljon. Ja sen lisäksi yhteisöpedagogiikan oppiminen tapahtuu yhdessä muiden kanssa, se vahvusta osallista ja kuulumiseen tunteita. Niin, ja sosiaalipedagogiikan korostaa ihmisen hyvinvointien ja ihmisuuteesta. Kuulemisen tunne on siinä keski-ikäistä. Niin, ja sosiodynaminen lähettymistapaa perustella dialogiin kuunteleminen se avalla rakentaa ymmärrystä yhdessä. Ja siis siitä on semmoinen, että siis mun työkokemusten kanssa, että löydetään joku semmoinen kommenen pohja, että myös joku siis osallistaa tai joku keskustella sun kanssa, että meillä on samalla pohjalla, me voidaan keskustella, että voi olla liittyy joku kieli, voi olla liittyy esimerkiksi semmoiseen aiheita, voi joku siis mikä joku hänelle kiinnostaa ja sekä mulla on kiinnostaa. Niin, ja tässä on kesti noin, sanotaan, että noin tunti ja se koostuu 3 osasta. Aloite kestää toimittaja palautesta, eli me rakentaa sitä keskustelua ja niin edelleen. Aluksi osallistujat puhuvat, mitä yksinäisyys tarkoittaa. Tämä auttoi avaamaan keskustelua ja luomaan luotumista, kun siis välillä ei ihmisellä, että mitä on yksinäisyys, onko se yksinäisyys tai onko se itsenäisyys, kun siis välillä ihmisillä on vähän kuin semmoisia noita kahdella sana, vähän niin kuin eri tavoitteet, mutta voi olla se sama näkökulma kuin muille ihmisille. Ja selittiin, että yksinäisyys ei ole sama asia kuin olemme yksinäisyys. Se on se just mä puhun. Ja tarkoittaa merkitys yhteyksien puuteita. Tai puuteita. Eli mitä mulla tässä kun näyttää, että there is lonely and there is alone. Se on tämä, mitä se tarkoittaa. Ja osallistujat työskentelevät parantajina, kun siis jakoivat kokemuksia. Tärkeintä oli kuunteleminen ilman keskeytyksistä, että puhuvat suoraan ja annetaan jokaiselle ihmiselle omaa aikaa ja oma aiheita voi keskustella rauhassa. Ja harjoituksen tarkoitus oli lisätä luottamusta ja empatia sekä antaa kokemus siitä, että tulee kuulluksia. Eli ne tarkoitti, että siis sitä, että siis harjoitus tekee myös muille ihmisille, että he voi luottaa toiselle toiseen.
että kun siis itse asiassa kun keskustelee tästä asiasta, ihmiset antautuu, siis ei mikään antautua, kun siis esimerkiksi, että puhuvat asiasta suoraan, ei mikään joku semmoinen, joku semmoisen, joku kormittavaa, kun vähän niin kuin puhuvat asiasta suoraan. Pienryhmässä pohdittiin, miten yksinäisyyttä voidaan vähentää omassa yhteisössä. Ja ryhmät jakoivat monet asioista muille. Tämä lisää yhteisöosallistajat ja toi esiin erilaisia näkökulmia. Tietysti, siis lisää tietoa tästä. Ja loppujen lopuksi, että kerätään palautteita, osallistajat kertoivat, mitä he oppivat ja miltä harjoitukset tuntevat. Eli siis kun siis mä reflektoitu, että mä sanoin, että feedback kyllä siis pitäisi olla siellä ja myös pitäisi olla suoraan. Että siis mikä heidän palaute on, kuinka paljon se vaikuttaa. Kun meillä pitäisi myös oppia. Jos palaute on negatiivinen, se on rakentaminen. Jos palaute on positiivinen, tämä on myös positiivinen. Kyllä. Ja toki kun siis auttoi vähentäminen yksinäisyyttä luomalla yhteyttä ja mahdollisuuden jakaa kokemuksia niin kuin toiselle, myös monikulttuurille. Ja osallistajat olivat aktiivisia jatkossa. Antaisin enemmän aikaa keskustelu ja reflektointiin myös. Kiitoksia tästä. Ja se oli toivottavasti se menee hyvin. Kiitos. Hei hei.